Ho ho ho, se on pääsukarhu, ja tämä on The Hunter joulukalenteri. 22 luukku aukee nyt. Nice. Mä ajattelin ostaa tän Argus 8-16x50 tähtäimen optiikan kivääriin. Tää on kaikista tarkin ase, tai tarkin ase. Tarkin kiikarit tähtäin. Mä tykkään ampua kaukaa. Tässä on toi suurennus on 8-16 kertainen. Eli se on, onko se 2 kertaa suurempi mitä mun edellinen, joka on tää Hyperion. Mä ajattelin kokeilla, että minkälainen tää on. Mä lähdin kuorille kokeilemaan tuota optiikkaa, jota pystyy ampua kauas. Mä löysin tämmösen lammen vierestä puumien juomapaikan sattumalta. Siellä olisi 3 puumaa. Yksi toi tuolla grey. Kuota on puhuttu kauimmaisen. Tällä muudella tähtäimellä. Jos on se jotenkin. En mitenkään erikoisen hyvin. Osukohan se kanssa. Se osu voi ennäkin. Toi ei huomannut mitään toi yksi. Se osu. Jeps. 2 puumaa sinne. Ja se on uudet puumat taas. Se on semmonen 400 metriä. On kyllä ampunut tuolla Stradivariuksella. Kun mit vaan löytäisin se. Tässä. Se on ainakin pari. Se osu. Tulee nyt tos spavnaa vaan koko ajan uusia puumia, kun mä ammun täällä. No ei siinä mitään. Se tippuu. Yksi puuma. 2 puumaa. 3 puumaa. 4 puumaa. 5 puumaa. Kivi. Se on nyt ainakin 5 puumaa. No niin, kato ensimmäinen puuma. 380 metriä. Keuhkoa. Silver. Kaksi metriä. Sydämeen. Oho. Ja keuhkoa myös. Sitten. Selkäranka on 390 metriä. Sitten seuraava. Keuhko on kova. Seuraava. Tääkin oli sydänshot. 298 metriä. Kyllä nyt tulee sydänshotteja kaukaa. Sitten on tämmönen vaalea puuma. Grey. Nää näyttää kyllä ihan joltakin valkoiselta. Alpiinolta. Tää on hieno näköinen tää grey. Tätä osuu sydämeen ja keuhkoihin. 427 metriä. Tässä on kaukasi sydänosuma. Miten se ei ole kuollut, jos mä oon voinut sitä sydämeä? Niin, se oli viikko. Ja taitaa olla kaukasi vitalorganit myös samalla. Kova. Level. Luoks vitalorganit 427 metriä. Se tuli äsken, kun mun sydämeen. Puumaan.